naitsia. Satnatu yllätykseksi. Sadat vietu. Fagotti kakka. Oikein pauska sunnuntai-iltapäivä MTVstä. Maahan aina sunnuntai pauska. Se on oikein paskiaisen. Hernekeitto. Onneksi olkoon Jukka, saat pakastaa. Tallinnan risteilyn. Kuusi, kuusi, kuusi. Antin äiti on minun poika, ystäväni. Perse. Muna pisaplu. Minä tulen! Pornopokki. Merkitä Pussi, haluatko sinä erikoistaa pornoliimaa? Joo. pussiiras tuli pelikossua. Kaaposta oli ihanaa, kun hän sai touhuta jotain isän kanssa ihan kahden kesken. Sinun silot minä. Hom, hom. On hom. Paska! Tuttu. Sadat. Kiva juttu.